voi tietää. Tänään tulee 3. jakso. Mikä tää on tästä vajonnut SMPstä. Eli tää on niinku Strength SMP, mut vaan suomalainen. Ja joo. Otetaanko täällä voice chat? Jes! Ota vittu se työ. Ota se fucking työ siitä nyt. Työ nyt. No, miksi sä nyt ota sitä yhtä työtä? Nopea seinäupous tää. Jes. Ei. Kai mulla nyt on yksi emme. Joo. Miksi näitä ei voi muuta kuin vitut sen? Sä mikään ei voi tienaa emeraldeja. No voi. Jerse. Enää mikään täällä. Eiks mä voi vaan vaihtaa tätä? Ei saa. Mikä? Jorottaja. Sit sä työ vastaan kohta. Kymmenen minuuttia. Vittu, tässä pitää olla. Käykö mennä tuossa spawniin? Mennään vaan spawniin. Mitä tekemistä tätä? Joo, kannattaa muuten tilaa kanava ja tykätä videosta. Jos haluatte 4. jakson, niin semmonen kyllä hoituu. Mä hoidun. Meikä hoitaa. Toi. Tavalla ei mulla edes näy tossa
Niin entityö näitä, niin se on ihan turhaa no niin, asia. niin Koska se on, mä en tiedä niin miksi tässä on se joku main. kieltäisi sen sitten. Tai en mä tiedä miksi toi ei Niin. ole sallittua käyttää Jos ei näe entityytä tai playereita. Sitten se on ihan ok, jos se... Mun mielestä ainakin se on ihan ok. Mm. Koska mä en jaksa avaa jotain F3. Niinku vittu. Mitä Se on launcheria sä käytät? Lunar Client. Okei. Jep. Right. Mä teen nyt laddereita, koska mä oon niin vittu tyhmä. Ladder. Mä haluan laittaa nää niinku... Joo, no niin, triali. Ei se nyt niin kaukana voi olla. Mä oon nyt spawnilla, mutta ei täällä kyllä ketään oo. Onnittelut. Menit ihan turhaa. No niin. Mä oisin halunnut vaan ilmaisen strengthin, mutta No monta en vissiin saanut. strengthia sulla on? +1. Okei, sä oot plussalla kuitenkin. Joo, mä kuolin kerrallekin noidalle, mutta mulla oli respawn pointti siinä saada 50 blokin päässä. Kun mulla on +3 strenaa. Ilman tappoja. Joo. Jos Häh? mulle annettiin spawnilla ilmaiseksi. Se oli se Itch.io, joka teki sen ison peniksen. Jos siellä spawnilla on vieläkin semmonen iso penis, niin... Ei se oo, oli se täällä vaan äijä, lukee se on taivaalla. antanut. Itch.io. No se äijä teki sen motten peniksen sinne, niin joo. Joo. Vitsit, tää on kyllä vähän ihan mahtava paikka tää borderin vieressä. Okei. Okay. Koska siis esimerkiksi mä näin ison cavein ja kaikkea tällaista. Se oli ihan vitusti tiimalta, mutta se on borderin toisella puolella. Tai tää cave, missä... Joo. No niin, tässä on tää triali. Okei, mä löysin sen. Johoho, nyt on ihan paras paikka. Mä haluan masen. Mä oon ihan hyvä siinä, vaikka siinä on... Ehkä cooldown on vähän kusinen, mutta kyllä siitä selviää. No mut kyllä Kyllä sit se kaikesta- kuitenkin saa jotain etua, jos sä osut sillä, niin kyllä se tekee ihan ok damagea. Niin, mut vitsit kun... No okei, elytrat ei ole vielä, mutta... Se kun elytrat on, niin kaikki tulee olemaan ihan hyvin. Jep. No niin, Ominius bottlee. Vittu, ei. Joo, okei, tää otti tän Raidoman, hyi saatana. Tää alku otti sen, eikö sit tän ihmeen, tän Ominius-jutun tai tänne ihmeen trialin. Tää äsken otti ton Raidomanin. Joo. Sitten kun Sharppi 4 pelkästään, tää ei tee mitään damakea. Okei, kyllä tää tekee 3 hittiä, niin yksi tällainen hyvä äijä kuolee. Mulla oikeesti loppuu viinit ihan just. Mä oon ryöstänyt se, kun mun tiimeitti se on joku lults liemasas. Okei. Okay. Tulisko ekalla heavycore? Tulisko ekalla? Ei se Ei varmaan mua vittu haittaa. kiinnosta. Mä muutenkin kuulostan varmaan kusiselta. Ihan kuullut Tokterin videosta, että miksi vittu mä kuulostan tolta saatana. Mä mietin siinä, että mitä vittua. Okei. Okay. No ei mua vittu kiinnosta. No Musta niin. tuntuu, että sä et ole nyt mitenkään 5 miljoonaa katsoja. Joo. Niin, ei mua vittu kiinnostaa. Mulla on joku 100. Okei. No mullakin ollut vanhalla kanavalla, joka oli ihan kusinen. Oli joku 3-vuotias, ei vaiva. Joo. Hei Lultsi, okei, tää on mun tiimeetti. Tuu WC. Lul. Moi, nyt sä tulit. Moi. Moi. Pöö. Apua. Minkä kolon sä oot tehnyt tänne? En mitään. Mä grindaan tällä hetkellä trialissa, mutta ihan by the way, jos sä et tiennyt, niin tässä, jos sä käytät string commandia, sä saat sun invin täyteen stringiä, sä voit treidaa sitä sille villagerille. Saat paljon emeraldia. Joo. Minkä hiton kolon sä oot tehnyt tänne? Se on se, siis se menee jollekin, se menee tänne trialiin. Palliin. Mä oon miinus sen strength. Okei, no sun strength on siellä vielä. Joo, mä tiedän, mutta mä en pääse alas. Mä voin nopeasti katsoa, missä se. Mä laitan vaikka webin siihen maahan. Ootasesti. Jaha. No mä unohdin nyt se, mistä mä tulin tänne sisälle. Voi helvetti. Bro. Joo, älä mua syytä, sä itse tipuit. Hei, piti mä en laittaa nähnyt sitä. Mun piti laittaa ladderit Mä siihen. törmäsin Hei, kuka haluaa ottaa 1v1? Mulle jäppeä tarpeeksi. Onko En Netherite? pysty. Ei, mulla on vaan timut. No, mitkä kamat sulla on? Netherite full. No en mä sitten.
Yo, fuck no, en mä sit. Netherite fullit 64 käppiä, potionit plus kaikki mulla on netherite. Mulla on... Kassu, No, haluatko treidaa netherwarttia? mä voin. Jos sä et voi, niin mä vaan kysy Katilalta. Mulla on Kattilapoika. netherwart. Se on mun tiimis. Joo, mä tiedän kuka on Kattilapoika. Me ollaan Joo, oltu se on tiimi aika monella SMP. Joo, se on mun tiimis tällä hetkellä. Ok. Voin Iso tradea kattila. sulle varttiin, mitä sä haluut siitä. Onko sä opsi vai chill? No mä oon aika chilli, paitsi jos joku hakkaamaan, sit mä yritän tappaa sen, mutta en mä sinänsä halua hakkaa randomeita ihan ilman syytä. Onko teillä speed potion? No ei meillä Ei. ole mitään, mulla on yksi E-gäppi. Tipuuko se tästä kolosta? Niin tuu Sain siihen kamat. koloon, mistä sä tipuit. Sain kamat. No okei, sit on ihan eri kolo. No mä tuun täältä ylös. Saanko tappaa? Onko nopea noppa kenenkaan teidän kanssa chill? Ei se ei oo Ei oo meillä. mulla. Mä en tiedä kuka helvetti on nopea noppa. En mäkään. Joku random äijä. No niin, mä tuun ylös täältä. Äukö droppaa Oi puuta hemmetti. mulle? Siis plate meni laava. Ei vittu, Atiini. Joo, okei siis... Miksi tää luultsi on Miikuli? Miksi sä otit tän sun tiimiin? Mä tiedä. Siis, mitä? Mä Mikä en suoraan kysymys toi? sanoen tiedä, miksi me ollaan tiimissä. Äijä, voiko sä tuoda puuta mulle? Mä oon jumissa. Ehkä mä pääsen ylös täältä otoksi. Onks G-kunski chilliä äijä? En mä tiedä. No Onks voi se helvetti, että... Ai okei, en mä edes kuollut tohon. Okei, toi meni. Oota hetki. Mitäs mä pääsen tähän? Oota hetki. No niin, tästä ehkä. Ei, Onks toi Miikuli? Onks toi luultsi sulle hyödyksi vai haitaksi? en minä tiedä. Sä kuunaat. Okei. Mitä vittua? Mitä helvettiä? Häh? Kassu, sä oot niin vitu outoa. Paljastiko Santeri jotain? Onko tämä totta, Kassu? Ai mikä? Vittu, onko se noin tyhmä? Eikö sä nähnyt eilistä chattia? Ai Yritti niin. messagemu. Yritti Joo, mä näin. messagemu. Ei se oikeesti yritti, teki sen tieskään ihan tahalla, ihan vitsiä. Okei, Kassu, saaks mä kysyä? Okei, mua ei kiinnosta. Mut Santeri sanoi, että se ehkä sait kuulemma betreijassa, että se kysyi mun apuun. Joo, se oli siis trolli. Okei, voiko sä olla hiljaa, please? Kuka tässä beatboxaa? Joo, mä teen... Mä en tiedä. Kukaan ei ikin voi tietää, missä me menemme vedä full invikseltä. Joo, kohta tää tulee jumppaan meidät tänne. Hetki. Ei, sen takia mä teenkin niin, että mä näen jonkun, mä voin tappaa ne helposti. Ja no niin, mä menen Okei. takas sinne koloon, venä hetki. Tuu takas. Ui. Ei, mitä kamaa? Onks Lultsil hyvää kamaa? Sillä on kun Uned Timo Fulli. Timo. Ai Netherait Timu. Ei vaan Uned Timo. Ai mä kuulin Netherait Timu. Joo, mikä on Netherite Timantti? No et sulla on puolet Netherite, puolet Timu. Ei kun totta. Okei, no niin, nyt mä jatkan tulla Ei meistä vittu, ylös. mulla on enää 4 invest jäljellä. Pitää ottaa Ender Chestistä kohdissa. Mulla Ender Chestit aina potionia ja Netherite. Tää on tää Chigurah. Vittu mä osaa sanoa tää, mutta tää Chigurah varmaan vittu. Se on varmaan se. Mä melkein kuolin. Mä katoin silleen, kun mä nopeasti katoin sitä, että mitä helvettiä, kuoliks Kassu tässä? Miksi tapoitte? Siis miten niin, miksi te? Enemmänkin miksi hän tapo, mitä Mä sanoin, tein? miksi tapoit se. Sanoit kyllä te! Okei, anteeksi. Niinpä, Onko Haista siinä paska. niin iso juttu? on. Koska mä oon viaton. Mä en oo tappanut ketään vielä. En mäkään. En mäkään. Mä oon tappanut yhden tyypin. Ainoa asia, mitä mä oon tehnyt, mä oon saanut itse Joalta 3 strengthia ilmatteeksi, kun se teki joku ison peniksen tonne spawnille. Niin ja miksi siitä sait ilmoitteeksi 3 En strengthia? tiedä. Koska Autoit se sä sitä vai? lopettaa, niin mä olin ensimmäinen, joka se näki, niin se vaan antoi ne mulle. Ei, missä nämä skeletonit on? Tossa.
Mikä vitun tiputus tässä on? Eikö niin? Joo, olisiko täällä Breeze Spawneri? Jee, mä haluun Breeze Rodea. Okei. No niin. Vittu, miksi näytä Fall Damagea? On paskapeli.